Sillä on kesto Pepsis. Jes, hieno. 2, 3, 4, 5. Uudella väliin. No, hyvin kerrotaan. Vanttu on kyllä ihan sisäistänyt, mistä tässä kisaamista on siellä. Minne seuraa? Oi. Ottaa hullun moni. Se on paha. Hyvä. Tsemppiä, tsemppiä, hyvä. Hyvän tientekää on. Mulle kavereiden kanssa hyvän radan täällä. Siinä jalat siinä saa vähän valtuoreita. Vähän. Hienosti. Sitten sarja suoraan ja sillä. Jes. Jes, enää yksi ette. Sä ottanut vaan yhden sivulla. Joo, hei, kaikki pystyy nyt sormet ja varpaat. Sormet ja varpaat. Hyvä Sini.